Tariffi, Otto Luukkonen, Kuopio Kisaniikot, Kalle Pakarinen, Emi Hinto, Matto Ykki. Ja kolmasella päättyi ottelu ja siellä voittaja oli Paavo Lasanin oikeuden paikka. Ja Matto kolme ottelu on kertaa kuusi. Emi Sormen, Kirja Espoon, Erik Karsson, PK Saar, Matto 3, Matto 3. Pois sieltä Veikko! Pois, pois, pois! Ympäri! Niin Mato oli yksi, Otto Luukkonen, Luukkonen, Kuopion kisäveikko, Kalle Pakanen, Kimi Nimpo, Mato yksi. Sieltä vää, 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 vää! Ei pääse Veikko! Hyvä Veikko! Veikko, vyörytys, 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 vyörytys! Vyörytä, vyörytä! Hyvä! Vielä, vielä! Vielä, vielä! Toinen suunta! Hyvä! Pelkkä pää! Pelkkä pää! Pois sieltä Veikko! Pois vaan! Pyörä vaan! Hyvä! Viista vastaan! Ottelu ja siellä on voittaja Pauli Ihmettä Tarkkila urheilija. Ja Matali yksi ottelu 48. Leon Aronsen, Nordheim, Ronso, Rytteplup, Herman Eriksen, Jörnald, Jelivaara. Eikä Matto et. Leon Aronsen, Nordheim, Ronso, Rytteplup, Herman Eriksen, Jörnald, Jelivaara. Jaksaa, jaksaa Veikko, nyt loppupinnistys. Jatka, jatkaa. Hyvä. Hyvä Veikko.
Hyvä Mikko! Ja näin tämä kakkosella tämä todella rikas ottelu päättyi. Ja se päättyi Veikko Runsen Lapin voittoon. Pisteen 1.